Ota noin. Jarrutat vähän vasen. Noin, tää on hyvä asia kun se keikuttelee. Joo, nyt sä haluat oikein pohkealle enemmän tavaraa. Taivuta vaan vasemmalle. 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 Joo, ja odotetaan kun tapahtuu. Nyt alkaa jo tapahtuu, mut pian vielä. Sä tunnet kun se kuroo sen kyllä. Hyvä, nyt soo taputa ja taivuta oikealle. Hyvä. Oi, mitä raavia tuli, vau. Wow. Tunsit siellä mitkä vapaat askeleet tuli. Taas mennään vähän liikaa vasempaan. Vasen, vasen, vasen. Se huomaat kun alkaa ryskyttää, niin se ei olla ihan keskellä enää. Taivuta vasemmalle, nyt on oikea kylki nimittäin sisässä. Noin. Hyvä. Odotetaan vielä. Joo, odotetaan vielä. Joo. Hyvä, hyvä, hyvä. Taputa soo oikein. Noin, nyt kestää jo oikeeta ohjaa. Hyvä. Hyvä. Taivuta vasen. Vasen, noin, vasen. Ja oikee. Joo, hyvä. Okei, nyt kun se hakee tuntumaa, niin anna se sille, älä heitä ohjia kokonaan pois. Sanot, että no se on tossa noin, noin. Et sinulla on kuitenkin ote nyt sen suun kautta, hyvä, taputa, suun kautta siihen tahtiin. Aina kun tulee hyviä reaktioita, niin aina taputat. Vaikka se taputtaisit, läpsyttäisit, niin kuin nyt tuli hyvä suu.